Terve taas ja tervetuloa takaisin Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun toinen päivä ja vuorossa on kalenterimme toinen haaste. Mitä tänään tehdään? Vuorossa on vapaajuoksutehtävä. No nyt sä varmasti kysyt, että mikä se semmonen vapaajuoksu on? No kun näet vapaajuoksun, kyllä sä sitten heti tiedät, mistä tässä on kyse. Terve juhannuskana. Niin. Ja rata alkaa täältä ja katsotaan, miten susi pärjää. Joo. Kaikki hyvin. Ja nyt on teräksen vuoro. Mun onneksi se on semmonen suht helppo rata. Yhtenä kuution hyppyjä kaikki. Otetaan rauhallisesti, kiirettä ei minnekään. Vähän pitää kuitenkin varoa, ettei vaan tipu alas. Mä en halua tippua alas. Kaikki onnistui täytellisesti. Kukaan ei möhlinyt. Ja aurekirstusta saadaan tänään palkkioksi. Arvoisat katsojat, olkaa hyvä. Tässä on yököttävä limapallo. Yök, yök. Niin, joo. Vietään se omalle paikalle. Yököttävä limapallo laitetaan iskukalon viereen. Haaste on suoritettu. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.